jos sä haluat olla tää niin pitkään. Entä jos sä haluat sittenkin sun aseen niin koneen? Out of charges! Niin, jos käyt hakee sen. Se on tietysti. Reikaan tuo. One enemy remaining. C. Okei, tuo. Saanko mä assistiin Reinasta? Ei, mä asun siihen 46. Et tule tänne, jetti. Tää pois. Kuka on botti? Keijo. Ostaaks sen mitään? Ostin. Täältä mennä kurkkaan midi. No okei, okay, tai sitten meidät vaan sitten mukana. Sekin on ihan hyvä idea. Oho, jollain shorti. Tää on tuolla garages. That works. Killed. Reloading. One enemy remaining. Hyvä työtä. Saa se varmaan siellä olisi sorti. Se ei ole Keijo. Tai ehkä jos katsoa juosta midi. Mä tapoin kolme. Hyvä. I admit it. That was nice. Miten mulla on vaan yksi tappa? Mäkö mä olisin tappanut äsken jonkun? Ja mä saan äsken sit assistin vaan. Vittu mä oon muista kolme kertaa siellä. Jo tulla. Mä olin sit siinä viimeksi. Tossa niinku tossa kohtaa mä odottiin sitä. Saattaa odottaa tällä kertaa. En mä oon jäädä siihen. Täkee joo. Saatana. Ei näy jossain midissä. Aalla. Eli C pitäisi olla tyhjä. One enemy remaining. Jorulla on varmaan shorti taas jossain. They can do better. A gift. Nyt niillä on sit vissi aika paljon rahaa. Joo. Urasosen. No ei niillä kyllä ihan hirveästi rahaa. Mä vissiin äsken forsas. Okei, joo, sel. Onko siellä on joku? What are you doing? I'm there on this side. Our spike down, spotted C. Spike down A. See ya. What?
They found my trap. Jaa, ne rotettas, oli midis. One enemy remaining. I got spike. E. Enemy A. Help. 30 seconds left. Pysyks sä rotettaa takaisin? Eikö toi reissi on siellä? No, sä näit missä se oli. No mä, se tulee mun takaa. Ten seconds left. I have the spike. Clutch. Sä näit missä se oli siinä mapissa. Miksi sä menit tuolta, mikä ei ollut safe? Oi vittu. No matter what. Tässä on mun spektra. Hyvä. Tossa. Mihin toi pingas toi jätti? Niin kirjaimen se tappu. Se tappu mun mielestä kaksi tyyppiä. Ei tappanut. Se tappu mun mielestä tuon Sage, joka kantaa tota. Sage. No se voi olla. Kun mä katson näin, siinä meni piiloon ja sitten tappu jätti, niin mä ajattelin, että se kiertää sen takaa. Kun se tietää, missä mä oon. Mut se oli vähän tyhmä maka, et mä en tainnut kattoo sinne. Careful. There they are. Joku on takan. Spike is down. Spike down B. I have the spike. Hush. Who's next? One enemy All remaining. Right. Meni jonnekin garageen. No voi vittu. Aikin tuolla. No se sai siitä sen opin. Ei ottanut. Saa ottaa se. Älä katso sitä asetta, kun mitäs se on tossa? Tappo mut tähän. Vittu! Joo. Älä katso sitä asetta, se on vaan niinku... Katso nopeesti ja se ottaa sen. Sä tiedät, siinä oli oppi, sä näet sen pitkältä. Tämä kerroin sulle kans pitkältä. Mutta en mä niinku se sillä F-kaa siihen. Eihän tarvi, sä voit ottaa se vaikka, niinku, sit, vaikka se peli on päättymässä. Mä tarvii jäädä kattelee sitä. Sä katsoit sitä niin oikeesti niin sekunteja. Mä taas mä otan tää kaijoa itse alkuun. Se heittää tänne ihan sahata näistä tota paskaa. I'll show them. Lintikka jo. Sä voit myöskin lähteä ulttaa joku raunne. Voi ulte. Joo. No nyt se kaijo sit ei tuu tää. Missä ne oikein on kaikki? Here we go. Reina kuolla. Plant the spike. Spike planted. Mis vittu se ne on kaikki? Mä en vittu nähny yhtään. Kuitenkin mä peistelin meidän spawnis. Toi oli midis. Ai sä ultasit toi roundi. No joo.
Mä en nähny ketään. That works. Mä oon katsellut tää minimappe, kun täällä ei oikein näy ketään. Osta bulldogi. Siellä on reissi, ammu se. Tuo osunut siihen. Enemy spotted B. Mä tein siihen 62 damaa. Threat destroyed. Joo. Vittu, en osunut. Reina on jossain tässä. Spike is down. Spike down, mid. Vittu se Jorvo. Last player standing. Spike down B. Miks mä tiesin, että se oli siinä? Miks mä jouduin uudestaan tehdä ton? Mä pääsen tosi huonosta. Jos kukaan ei mene täältä tonne A:lle, ja kannattaa jäädä katsoa tuota A:ta. Nyt selkeästi mennään A:lle. En mä tiedä. Teko oliko suosittu tai joo. No. Voi vittu! Se suppressas mut. Ah, se tappoi Kaija, okei. Joku on taas, voiko on taas takana, joku on taas mennä taas mennä spawnis. Sikir. Down A. Ei tarvitse kurkkaa, me ollaan menossa heveniin just. Siinä on omen. Vittu, mulla tuli joku takaakin. Joo, mä sanoin, että se olisi vaan. Mä katsotaan, kun oli tulossa siihen muutenkin. 30 seconds left. Still in sight. Last player standing. Spike down A. Fucking idiot. 10 seconds left. Left side right. The lights are so meaningless. What a fucking idiot. Anna sit kuole. Mä en tiedä kumpas tarkahti. Sua vai sitä Jaru. En tiedä. I don't know. Tää on hyvä, kun tää mun trappi kattoo. Sekä ton midi että A. Taas joku ei menossa A:lle kattoo. Taas ei kattoo. Eikö sä ollut? No ei tarvitsi pussaa siellä. Sä olet vaan kattoo sen, kunnes joku väylä auki. Siellä joku.
Kimi ja Sage on. One less. Plant the spike. Tuu sit pois, jos sun pitää katsoa midiä, koska mä katson tällä hetkellä tätä. Dude, speak more Russian! Also, die more, it's unrated. Sitten tapoi 4 ja sit on yhty flameailee. Me emme tapoi, kun siitä vähemmän kuolemia. Who's next? Se tappoi se. I think one more is here. One enemy remaining. Oho, miks mä tohon? Sitten ei mun tohosta pitänyt laittaa. Se varmaan oikeesti tuu sieltä. Hyvää työtä. Mä alkaa olla jonkun verran rahaa, niin on varmaan kunnon aseet pikkuhiljaa. Näetkö sä karrasta mun trapin? Joo. Joo, kun mä sanoin, että siihen osuu, niin sitten me tietää, missä siellä on joku tyyppi sit. Ok. Tarviiks sitä siis kattoo? Ei, mä sit me ilmoitan. Mä saan sit ilmoituksen, niin mä voin vaan sanoa, kunhan muistat, missä toi trappi on. Kurkkaa. Aha. There they are. You lose. Siellä on kaksi siellä. Bell, ainakin. No okei, jo tulee varmaan tosta. Last player standing. Ai se plant tässä. Ai vittu. Round in the half. We cannot keep our group active. Last round in the half. Miten sä kuulit sen? Onks sulla ne kraakenit vai? Ei kun nää toiset. No, mulla kuulla. Sit sun pitäis ainakin kuulla sit. Saanko sä kuvittaa aika selvästi? Hyvää työtä. Joo. No. Does anyone have funds? Merci. Oma puolelta peli se oli.
tiedä yhtään. Enemy spotted, A. Victor. Pathetic. Or spike down. One more A. Selle, selle. Down, C. One enemy remaining. Sitäkään se routeittaa. Last was on A. Pysyks kattoo sen? Joo. Onko se varma? Hyvää työtä. Mä beittasin sen sulle siihen. Mä beittasin sen sulle, se liikkui niin vitun nopee. Mä oon osunut siihen. Sulle, mä olin ainakaan katto tän. Mitä tässä on? 45 sekuntia tässä by roundissa. Tai kun tässä ekassa roundissa. Ottaa hetki. Sekuntia. No eikä ole. Mä äsken näin jo yli 20. Ok. 25 sekuntia mun mielestä. Focus now. Oho, oho. Heti kun kertoo tää, niin sit sä pääset nää sun röyhyt valloille. Joku täytyy pitää yllä. Tomorrow. Tarjoaa lapu. Joo, tulossa ollaan. Tulossa ollaan. Wii. Toinen toinen puoli pitää kattoo. Oi, ei, kurkkasiksi saa piti. Ai hyvä. Varo joudu teleporttiin. Ja se teleporttaa tässä teikki. Ei teleporttaa tässä teikki. Tapas se. Mitä vittu, ei se tullut tähän. No siis se oli fake teleport. Se oli fake. Reloading. Got one. Spike planted. Jet, maybe wait? Or might it going? Se vittu, se joru, tää joru damage, mut mitähän missä se on enää? Aha, se tulee täältä takaa. Ei haittaa, me saatiin. One enemy remaining. Oh! Hei! No vittu. That works. Mä edes hypännyt, mä olisin varmaan saanut otettu sen toiseen aseen. Ehkä on sunut vähän paremmin. Mä voin mennä seille. Satunaa. Oi vittu, kaikki meidän. Mä ulti. A gift. Sage, I have alt, I have alt. You don't need to cool ball this. They are so dead. For fuck's sake.
stay to be here. We can't. Alright. I'm alright. Enemy spotted mid. Mida vittua. Sun myöskin käyttää vallintoa, niin se on tullut vähän parempi. Taas vähän matalalla, mut muuten ei ole. B-llä plantti. Spike planted. Sitä katsotaan kun... Tuut nyt vähän niinku samassa suunnassa kuin toi saakka. Ei laittaa. Voit laittaa seinät, että pääset sinne sisälle. Get sinne. Jep. Sitten heti kun sieltä ammutaan, kansi pysyy rauhallisena, jos sä et näe mistä ne niinku luodit menee. Kun ne on Spectre tai Phantom, niin silloin ei näe niitä luotia. Silloin kun varsinkin sä kuulet, että toi on joku Spectre tai joku tommonen paskaa se. Tai muuten kun me voitettiin äsken roundi. Ja sit sun kannattaa niinku odottaa vaan, että se menee pois, koska sä pystyt tappaa sen paljon paremmin. Ja se ottaa vaan niinku rauhasta. That's a good spot. Jätillä on oppi. Mä oon kattaa sulle Garagas. Ah, toi Garagas. Reloading. Ei oo sanonut jätty. Ah, Spike on midis. Kyllä vielä sen verran paljon. Enemy spotted mid. Thirty seconds left. One enemy remaining. Missä se on? Hapachi! 10 seconds left. I'm sorry, but I could not help myself. Match point! Yeah, yeah, chamber. Yeah, yeah. Kuuluuko se? Joo. Okei. Swanny. I'm out of here. That works. We win, we survive. Help. Okay. Joku tappoi tossa hakentoni mut aakkeen. What the fuck? Vittu. Minne sä kuoli? Missä se? Tappaks reisi sut? Joo, se oli... Missä reisi oli? Spawnis? Tuolla, okei, okay, sillä on varmaan spike. Seivaakse?
Ei kai, tää on vittu 12.3, se voi niin, seivaa. Ei, se voi seivaa. Mitä vittua? Me sit vielä. 10 seconds left. Alla. Defenders win. Varmaan toi venäläinen Reina vaan valitti, sit se tappaa niille toisille. Se on just täys positiivinen. Ai niin, mitä aika huonoi. Ne oli aika huonoja. Ja ne on. Kossa olit ne on. Kato, mä en ollut meidän huono. Et ne et lähellekään. On varmaan aika korkealla. Tapoin joku roundi 4, sit se valitti mulle se roundi. Okei. Okay. Sä olet ihan sikapaa korkeammin kuin meidän Sage. Mun mielestä meidän Sage pelasi vielä ihan hyvin. Niin. Välillä se